Aloitan tästä mielenterveyden edistämisestä ja palaan sitten lopussa tähän itsemurhakuolleisuuteen. Tässä on tällaisia yhteiskunnallisia toimenpiteitä, joilla voidaan edistää mielenterveyttä. Oppikirjatasosta tietoa koottuna. Näette, että siellä on ravitsemuksen parantamista, asumisen parantamista, koulutukseen pääsyyn edistämistä, yhteisöllisten verkostojen vahvistamista, päihteiden väärinkäytön vähentämistä, väkivallan ehkäisyä ja niin edelleen. Nämä on siis yhteiskunnallisia tavallaan väestötason toimenpiteitä, joita voidaan tehdä. Mutta sitten tietenkin voidaan vielä katsoa yksilökohtaisesti, ja haluan nyt näistä FinTerveys 2017 tutkimuksen tuloksista nostaa mielestäni yhden keskeisen seikan esille yksilötasolta, jolla on selkeästi merkitystä kyllä mielenterveyden kannalta ja jota voidaan käyttää myös mielenterveyden edistämiseen, ja se liittyy uneen. Unitulokset tässä tutkimuksessa näyttävät tältä. Siinä on siis kysytty unen pituutta, kuinka pitkään nukkuu. Keskiarvoisesti naiset ja miehet nukkuvat suunnilleen saman pituisia unia, runsaat 7 tuntia. Naiset aina ovat perinteisesti ilmoittaneet tällaisissa kyselyissä nukkuvansa miehiä pitempään. Niin nytkin. Sitten enintään 6 tuntia vuorokaudessa nukkuvien osuudet näette tuolta. 6 tuntia alkaa olla siinä alan rajalla, että riittääkö se kaikille, onko se riittävän pitkä yöuni. On toki luontaisesti lyhytunisia ihmisiä, jotka nukkuvat ja eivät tarvitse sen enempää kuin 6 tuntia unta joka yö, mutta heitä on suht vähän. Eli nuo osuudet ovat melko isoja, jos ajatellaan tätä, että kuinka moni on oikeasti sitten luontaisesti lyhytuninen ja jolle riittää 6 tuntia tai vähemmän yöunta joka yö. Ja se näyttäytyy tässä vielä, kun kysytään erikseen mielestään tarpeeksi nukkuvien osuus. Näette, että sinne jää merkittävä osa suomalaisista yli 30-vuotiaista, jotka eivät mielestään nuku tarpeeksi. Sitten huonon yöunen seurauksena ilmenee muun muassa haittavaa päiväväsymystä. Sitä on kysytty tässä tutkimuksessa. Yllättävän suuri osa kertoo, että heillä on selkeästi haittaavaa päiväväsymystä. Toki siellä taustalla on myös muita syitä kuin vain huonosti nukuttuja öitä, mutta se huonosti nukutun yön välitön vaikutus näkyy seuraavana päivänä väsymyksenä ja esimerkiksi päiväunien nukkumisen tarpeena. Sitten painajaisunia, nehän on melko tavallisia tietenkin, mutta tässä on nyt kysytty, että kuka näkee niitä usein. Ja osuudet ovat melko suuria. Samoin unettomuutta usein kokeneiden osuudet ovat melko suuria. Tällä varmasti on merkitystä siihen, että miten jaksaa toimia sitten seuraavana päivänä, kuinka paljon voimavaroja on, paljonko on toimintatarmoa, pystyykö nauttimaan siitä valveilla olosta ja ajasta, ja saako tehtyä niitä asioita, joita haluaa. Sitten tämä mielestään tarpeeksi nukkuvien osuus, miten se on muuttunut nyt tässä vuodesta 2011 viime vuoteen. Tarpeeksi nukkuvien osuus siis se on pienentynyt, eli ne, jotka eivät nuku tarpeeksi, heidän osuutensa on suurentunut. Se ei ole minusta hyvä asia, ja siihen tulisi kiinnittää huomiota. Yksi seikka kannattaa huomioida. Tiedetään siis tämmöisistä meta-analyyseistä, joissa on pystytty sitten koostamaan useampia tutkimuksia yhteen, että unettomuudella on aivan itsenäinenkin riski vaikutuksensa itsemurhakuolemalle, itsemurhayritykselle ja itsemurhaajatuksille, vaikka sieltä taustalta huomioitaisiin mahdolliset mielenterveyden häiriöt. Siis se, että nukkuu huonosti tai ei oikeastaan pysty nukkumaan. Unettomuus tarkoittaa sitä, että ei pysty nukkumaan, vaikka haluaisi. Ja se vähän, minkä nukkuu, sen nukkuu huonosti. Ja sillä on jopa näin suuri vaikutus siihen ihmisen eloon täällä meidän joukossamme. Tämä itsemurhakuolleisuus, se on Suomessa kehittynyt myönteiseen suuntaan vuoden 1990 jälkeen. Itsemurhakuolleisuus on puolittunut vuoteen 2016
mennessä. Viime vuodesta me emme vielä tiedä mitään. Tilastokeskushan on se virallinen tilastoviranomainen tässä asiassa. Suomi ei pärjää kuitenkaan mitenkään erityisen huonosti, jos verrataan muihin EU-maihin. Et jos katsotaan tätä synkkää tilastoa itsemurhakuolleisuudesta, niin Suomi ei ole enää siellä EU-maittenkaan joukossa kärkikymmenikössä. Ja sitten halusin vielä lopuksi mainita sen, että meillä on täällä THL:ssä käynnissä itsemurhien ehkäisy, koulutusohjelma, joka on suunnattu perusterveydenhuollon ammattilaisille, tarkoituksena kouluttaa tunnistamaan itsemurhan vaara. Ja tavoitteena on kouluttaa vähintään 800 perusterveydenhuollon ammattilaista, ja se tavoite saavutetaan kyllä. Eli pyritään siihen, että ne ihmiset, jotka hyvin todennäköisesti tapaavat itsemurhavaarassa olevia henkilöitä, niin ammattilaisetkin osaisivat sitten ohjata näitä henkilöitä avun piiriin. Ja sitten myös tässä lasten ja nuorten turvallisuusohjelmassa, joka uutisoitiin tai julkistettiin aamupäivällä tuolla STM:ssä, sinne sisältyy myös lasten ja nuorten itsemurhien ehkäisyyn toimenpiteitä 6 osa-alueella. Ja yksi näistä osa-alueista käsittelee nimenomaan tätä yöunta. Ja siinä on esitetty toimenpiteeksi, että otettaisiin käyttöön yöunen seuranta lasten neuvoloissa. Nythän neuvoloissa mitataan pituutta, päänympärystä, punnitaan lapset, mutta yhtä hyvin pelkästään seuraamalla sitä, että kysytään kuinka pitkään lapsi nukkuu yöuntaan. Sehän muuttuu iän mukana, se yöunen pituus. Ja jos siellä tapahtuisi tämmöinen kanavan vaihto, niin se kertoisi, että jokin psyykkinen tai fyysinen tekijä on sitä yöunta häiritsemässä, ja sitä voisi tietysti alkaa selvittää, että mistä on kysymys. Ja ajoissa puuttua sitten mahdolliseen mielenterveyttä uhkaavaan kehitykseen. Tässä kaikki, mitä halusin teille tänään kertoa. Kiitos.